Okei, olen tosiaan avaa-palvelun kehittäjä ja meitä on itse asiassa kaksi kappaletta kehittää tuota avaa-palvelua. Ja mä enimmäkseen esittelen, niin kuin otsikko sanoo, noita avaa-palvelun aineistoja, mutta tässä alussa nyt on muutama slaidi tällainen, joka kertoo tästä palvelusta. Ja avaa on osa tällaisen ATT-hankkeen palvelukokonaisuutta, ja siihen kuuluu muitakin näitä tutkimusaineistopalveluja, muun muassa tutkimusaineistojen säilytyspalvelu IDA ja tietoaineistojen hakupalvelu ETSIN. Tämä ETSIN on se paikka, jossa on ne metadatat. Ja avaan kautta voidaan ladata IDAan tallennettuja ja ETSIMessä kuvailtuja avoimia tutkimusaineistoja. Tuolla IDAssa on myös sanotaan 99% suljettuja aineistoja, mutta ne, jotka on avoimia, niin ne saa täältä avaan kautta ladattua. Ja me ei kilpailla muiden kanssa esimerkiksi yhteiskuntatieteellisellä tietoarkiston AILA-portaali on sitten ihan rinnakkainen tällainen palvelu, josta saa sitten sen tieteen ala niin kuin alueen aineistot. Okei. Ja tästä avaa-palvelusta itsestään, niin tässä ehkä tämä jatkokäyttö on se, mikä painottuu tässä palvelussa. Elikkä me yritetään pitää sitä käyttäjän näkökulmaa näille tutkijoille niin kuin esillä, jotka avaavat aineistojaan. Ja sanotaan, että teille ehkä tämän esityksen tärkein sanoma on semmoinen, että opettakaa tuommoinen rajapintakäsite niille tutkijoille. Se tarkoittaa, niin kuin englanniksi tämä termi on API, ja se tarkoittaa, että tietokone, verkko-ohjelmointi niin kuin kautta pystytään hyödyntämään näitä aineistoja. Ja tämä on ehkä nyt se, mikä tässä avaa-palvelussa korostuu. Eli että me olemme tehneet suunnilleen kaikille aineistoille tällaisen apin, rajapinnan, jonka kautta sitä myös kone pystyy käyttämään, ei vain ihminen. Tosin me ollaan myös lähes kaikille aineistoille niin tehty visualisoinnit niille aineistoille, jotta ihminenkin näkisi heti, minkä näköinen se aineisto on. Okei. Ja vielä korostan uudelleen käyttö. Se on oikeastaan avaan pointti. Me tehdään tämä aina yhdessä sen tutkijan kanssa, joiden tämä aineisto on, ja suunnataan se niille, jotka haluavat sitä aineistoa käyttää. Ja meillä on monia datalähteitä, mutta sanotaan, että suurin osa aineistoista on tietokannoissa, ja ne tietokannat sijaitsevat meillä CSC:llä. Tämä on jo pari vuotta vanha palvelu, avattu käyttöön vuonna 2013, ja tämä on tosiaan osa näitä ATT-hankkeen palveluja, eli OKM tarjoama, huom, ilmainen tutkijoille. Korostan tätä. Tosin tämä OKM tarkoittaa sellaista eksklusiivisuutta, että se pitää hyväksyttää siellä OKM:ssä, että mitä aineistoja sinne sitten laitetaan. Okei. Vielä kertauksena tämä lataaminen tuolta IDAsta. Ja me yhdessä siis tuottajien kanssa kehitetään sovelluksia aineistojen hyödyntämiseksi. Ministeriöllä on ollut kilpailu, mutta meille voi suoraan, tuolla lopussa tulee osoitteita, niin ehdottaa lisättäväksi aineistoja ja sovelluksia. Ja aineistot olivat tietokannoissa. Okei. Ja nyt mä siirryn itse asiassa sen sijaan, että mä luennoisin tästä kalvoista, koska täällä on toimiva verkkoyhteys, niin vaihdan selaimen taustalta. Okei. Ja kun tulette avaan etusivulle, se on tämän näköinen, ja tässä on tällainen slideri, jossa näitä meidän palveluita voi pyöritellä. Ja samat palvelut
löytyvät tästä kohdasta avatut aineistot. Ja kun näistä palveluista nyt kaksi on jo tänä aamuna esitelty, Kylli esitteli tuon Paitulin ja OpenStreetMapin, joten mä skippaan ne. Ja aloitetaan vaikka tällaisesta kuin kirjojen levinneisyys Suomessa vuoteen 1850. Kirjakartoitus on meidän käyttämä tällainen lyhyt nimi tästä palvelusta. Ja tämä on hyvin tuore, tämä julkaistiin joulukuun alussa, eli vasta pari viikkoa ollut täällä. Ja täällä on luetteloitu Suomen kirjat vuoteen 1850 saakka, ja kartalta näette, että missä kunnassa nämä kirjat sijaitsevat. Ja täältä voi etsiä sitten yksittäistä kirjaa tai tekijän perusteella, painopaikan perusteella. Ja tuosta nyt näkee vähän minkä näköistä tietoa täällä on luokiteltu maittain, julkaisulajittain ja sitten, että kuka omistaa sen kirjan. Ja tämä hanke on täällä siksi oikeastaan, että tämä on esimerkki joukkoistushankkeesta. Eli jos teillä nyt sattuu olemaan perintönä kotona vanha kirja, niin, ja se ei ole vielä tässä luettelossa, niin te voitte käydä kirjaamassa sen itse tänne. Eli täällä on tällainen toiminto kuin lisää kirja tuolla palkista. Ja olkaa hyvä, ja kirjatkaa vanhat kirjanne tänne. Ja tämä on sikäli merkittävä, että tämä on sitten... Se ei heti ilmesty tänne näkyviin, vaan täällä tämä Tuijalainen, Helsingin yliopiston kirkkohistorian jotain professori, niin on sitten käy hyväksymässä tämän kirjan, kun katsoo, että okei, nämä tiedot olivat ihan realistisen näköiset, eikä tämä ollut mikään pila. Okei, eli tämä on itse asiassa hyvin yksinkertainen sovellus, ja näytin tässä vain näin lyhyesti, että tämmöistä meillä on. Sitten mennään meidän vanhimpaan sovellukseen, eli SmartMear. Ja tämä on Helsingin yliopiston SMER-tutkimusasemien mittaustietoa. Ja tämän tekee merkittäväksi se, että kun täällä on luetteloitu näitä muuttujia täällä vasemmassa reunassa, niin kun näitä klikkailee auki, niin niitä löytyy paljon. Eli täällä on yli 1000 muuttujaa. Eli aineiston määrä on valtava. Ja näitä on sitten pitkältä ajalta. Siellä on vanhimmat 90-luvun alusta. Elikkä, ja huomatkaa, että tätä on reaaliaikaista. Eli ulkona näyttää olevan 2,4 astetta pakkasta juuri nyt. Eli tämä on suoraa tietoa kumpulasta, ei tästä talosta. Mutta. Ja tosiaan hyvin tärkeä ilmastonmuutoksen seurannan kannalta. Tästä oli Tuukka, taisi olla se apulaisproffa, joka oli puhumassa Ylen uutisissa tästä tällä viikolla tai viime viikolla, milloin tämä sopimus nyt solmittiinkaan. Okei. Sitten jatketaan. Kielikartastot on toinen tällainen kieleen liittyvä aineisto täällä. Ja täällä oleellisin kohta on tämä hae-ilmiötä. Elikkä, ja tämä ilmiö on nyt joku kielitieteen ilmiö, esimerkiksi mikä tahansa sana. Ja mä voin nyt yrittää muistaakseni, veri oli ihan hyvä sana. No. Ollaan nyt jotenkin sori, demo-efekti iski, eli tämä ei nyt sitten tietenkään toiminut. Mutta täällä löytyy siis eri hakusanoilla sitten missä päin Suomea tätä murteellista termiä käytetään. Okei. Sitten.
Tämä tutkakäyttöliittymä on Ilmatieteen laitoksen kanssa aloitettu tällainen yhteistyössä, joka näkyy tuolla Ilmatieteen laitoksen testbedissä samaa tavaraa. Tutka kuvaa sadepilvien liikkeestä ympäri Suomea, mutta tämä nyt on vähän, tämä data on hyvin lyhyeltä ajalta, koska emme Ilmatieteen laitoksen säästöt pysäyttivät tämän projektin ja tämä jäi tähän, että saimme sen tänne näkyville. Mennään viimeisenä, mä näytän vielä tällaista Seebig-Geban sovellusta, eli tämä on suojeluyhteistyön vaikutusta selkärankaistin suojelutasoihin. Ja tämä on Helsingin yliopiston huippututkimusta, julkaistu Nature-lehdessä artikkeli, ja he halusivat, toi lehti ei pysty, niin kuin, se pystyy julkaisemaan kartan kuvana, mutta koska nämä on maailmankarttoja, niin on huomattavasti kätevämpää, että niitä pystyy, otas vielä yksi taaksepäin, zoomaamaan, ja sitten kun nämä on eri tilanteista, että näitä pystyy niin kuin vertaamaan. Eli hyvin yksinkertainen toiminnallisuus, mutta tätä ei paperilehteen saada, ja koska tämä on nyt oleellista tälle aineistolle, niin sen vuoksi tämä ne halusivat vain, että Nature-lehdestä on sitä linkki tänne sivulla, jossa tätä voidaan esitellä, tutkia paremmin näitä suojelun vaikutuksia tähän dataan. Okei. Eli tällaiset aineistot ovat tällä hetkellä. Takaisin. Ja täällä lopussa näytän teille sähköpostiosoitteen sitten. Okei, tuossa on nyt muutama tekninen tieto palvelusta. Me olemme LifeRay, joka on tuommoinen Java-pohjainen avoimen lähdekoodin portaali, ja teemme Java-portletteja sovelluksille. Ja meillä on myös tuommoinen geoserver, josta Kylli, jonka sovelluksia Kylli nyt näytti muutaman teille. Mutta se tuottaa juuri näitä apeja. Ja okei, jos te haluatte tänne aineistoon, niin tuolla on toi avaa@csf, jossa voitte ehdottaa, että teillä olisi nyt aineisto, jonka haluatte julkaistavaksi. Tuolta hanketasolla tai muuta tietoa löytyy tuosta avointiede.fi-portaalista. Portaalin oma osoite on avaa.fi. Ja meidän lähdekoodit löytyvät tuolta. Okei. Ja mun nimi on tosiaan Pekka Järveläinen, ja muunkin saa ottaa yhteyttä, pyytää käyntikorttia tai muuta. Twitterissä @Järveläinen. Laitoin sinne flingaan keltaisella, ja voitte sitten sinne, jos tulee jotain, niin laittaa ajatuksianne palvelusta. Onko kysyttävää? No mä voisin kysästä semmoisen, että kuinka aktiivisesti, mä en tiedä tuliko se siinä alussa mainittua, mutta multa meni sitä ainakin, että kuinka aktiivisesti te haette näitä uusia aineistoja tuonne? Sanotaanko, että me emme ole hakeneet, on pitänyt ilmoittautua meille. Eli joo, mainostan nyt, tämä oli nyt mainostustilaisuus, että tällainen palvelu on olemassa, tervetuloa. Jos teillä on aineisto, jonka haluatte avata, annako joku mikin tonne. Kiitos presentaatiosta ja puheenvuorosta. Tämä oli ainakin minulle osittain uutta tietoa. Ja mietin sitä, että jos minulla olisi joku aineisto, jonka olen tuottanut yhdessä muiden tutkijoiden kanssa, niin mikä se prosessi on, että miten mä saisin sen sitten? No, prosessi on, että avaa@csf, laitatte sähköpostia ja me välitämme sen sitten ministeriöön, että lisätäänkö tällainen. Riippuu, niin. Me teemme työmääräarvion, me keskustellaan vähän siitä, että kuinka paljon tämä vaatii. Noissa on kaikissa kartta, visualisointia ja kaikkea muuta tällaista, että paljonko tämä vaatii työtä, tämän avaaminen. Ja sitten me ehdotamme ministeriölle, että me tekisimme nyt kuukauden työtä tällaisen aineiston avaamiseksi ja ne tekevät sitten päätöksen. Entä jos se on jo avattua aineistoa, että se on jo
olemassa. Sitten te laitatte itse asiassa etsimeen. Eli tämä on vaan niin kuin tällainen, niin kuin etsin on se paikka, josta ihmiset etsivät aineistoja. Eli siellä on ne metatiedot, eli kuvailette ne oman aineiston ne metatiedot sinne etsimeen. Se on sitä varten, se on sitten tämä toinen palvelu, niin kuin, joka hoitaa tämän tiedon julkaisun tästä avatusta aineistosta, ja josta sitä käyttäjät sitten etsivät. Tämä on varmaan vielä tosi yksinkertainen kysymys, että sitten kun ne tutkimukset, joita on tehty tästä avatusta aineistosta, niin onko ne linkattu sitten tähän aineistoon? Ei tällä hetkellä. Kuten huomasin, että siellä oli vain lähdekoodiin ja rajapintoihin ja sovellukseen linkkejä, mutta huomasin, että saa toimittaa semmoisen sisältösivun, kun esimerkiksi tuon CEPIC-GEPAN sisältösivun ne tutkijat toimittivat, että tätä he haluavat tästä aineistosta kertoa. Ja itse asiassa me halutaan ehdottomasti teiltä tällainen sisältösivu, että te kerrotte yhden sivun verran siitä, mitä tämä aineisto on, ja sinne te tietysti sitten sanotte, että mihin tutkimukseen tämä liittyy ja niin edespäin.